Morjens! Mä oon Utti Hietala, eli monet ehkä netin kautta tunteekin myös nimimerkillä Hulkki. Ja kuten Gym-lehdessä jo artikkelissa, niin käsittelinkin parhaimpia perusliikkeitä jaloille. Niin tällä kertaa täällä netin puolella jätetään kaikki turha latina pois ja keskitytään sitten suoraan liikkeiden suoritustekniikoihin. Ja tässä artikkelissa mä jaoin jalkojen perusliikkeet tällaiseen kolmeen aika karkeeseen perusluokkaan, joista ensimmäinen oli etureisiliikkeet vapailla painoon tehtynä. Toinen oli etureisiliikkeet koneilla ja kolmas oli vapailla painoon tehtävät takareisiliikkeet. Ja jokaisesta näistä mä olin maininnut sitten kaksi omasta mielestäni parasta liikettä. Ja käydään näitä sitten läpi yksitellen. Ensimmäisenä tietysti etureisiliikkeet vapailla painoilla, ja siellä sitten on taas kaksi tällaista aikaa, sanotaanko yhtäläisesti kovaa ja tuloksikasta liikettä, eli etu- tai takakyykky vapaalla tangolla. Ja ensimmäisenä ehkä kannattaa ruveta käymään tuota takakyykkyä, koska se on suurimmalle osalle silti se liike, joka ehkä kannattaa ensimmäiseksi ottaa kokeiluun. Joillekin se ei sovi. Todennäköisesti pidemmillä kavereilla on hankaluuksia tehdä sitä, mutta silti aina kannattaa ehkä niin kuin ensi alkuun lähteä kokeilemaan sitä takakyykkyä. Ja takakyykyssä pitäisi oikeastaan muistaa, nyt tiedä kuinka paljon asioita, totta kai tämäkin on tekninen liike siinä missä muutkin, että siinä voi rikkoa itsensä, jos käyttää liian huonoa tekniikkaa, liian suuria painoja. Eli tanko ensinnäkin kannattaisi laittaa ei ihan ylös niskaan välttämättä, vaikka sellainenkin kyykky on olemassa, ennäs niskakyykky, mutta mieluummin tuohon takaolkapäiden kohdalle muodostuvaan sellaiseen syvennykseen. Että se ei ole ihan ylhäällä niskassa eikä toisaalta ihan alhaalla selässäkään. Siihen tulee sellainen sopiva kolo, kun sitä paikkaa hakee. Sitten rinta kannattaa pitää ulkona, katse ylhäällä. Tämä auttaa, että selkä pysyy kohtuullisen pystyssä, että selkä ei rupea pyöristymään. Tämä on oikeastaan kaikissa näissä liikkeissä, mitä tässäkin tullaan esittelemään, aika tärkeää, että selkä pidetään suorana. Ei päästetä pyöristymään missään vaiheessa. Okei, sitten kun tästä lähdetään kyykkäämään, niin jalkojen asento kannattaisi olla sellainen kohtuullisen mukavaa, hartioiden leveys, eli suurin piirtein sellainen asento, että jos nyt niin kuin jostain käveli sitten paikan päälle tai juoksi sitten siihen yhtäkkiä joutui sitten pysähtymään, kattoi sitten alas, kun seisotte siinä, missä asennossa jalat on, niin suurin piirtein sellainen. Ja se tarkoittaa just sitä, että about hartioiden leveys ja varpaat pikkasen käännettynä ulospäin, ei ihan suoraan eteenpäin, eikä missään nimessä ainakaan sisäänpäin. Ja sitten sen jälkeen, kun siitä lähdetään kyykkäämään, niin polvien tulisi osoittaa koko ajan samaan suuntaan kuin varpaiden. Et niiden ei pitäisi ruveta niinku ajautumaan siitä joko ulospäin tai sisäänpäin, vaan koko ajan samassa linjassa varpaiden kanssa. Tällä vältetään, että polveen ei kohdistu mitään luonnottoman kauheita momentteja tai rasituksia siinä liikkeen aikana. Ja kyykyssä kannattaa mennä yleensä ihan niin syvälle kuin vaan pääsee ja sellaiset niin kuin ihan 5 sentin nitkutukset ylhäällä on tässä kohtuullisen huvittavaa katsottavaa senkin mielessä, että niistä ei ole melkein mitään hyötyä kenellekään. Eli kannattaa ottaa tavoitteeksi heti aluksi mahdollisimman syvä kyykky, toki siten, että selkä pysyy suorana. Ja sitten kun mennään alas, niin siellä ei missään nimessä mitään syvyyspommeja, että pudottaudutaan siitä alas ja sitten yhtäkkiä yritetään sieltä kauhealla rytinällä tulla takas ylös, vaan kontrolloitu liike molempiin suuntiin. Ja sitten niille, ketkä syystä tai toisesta välttelee syväkyykkyä muka sillä perusteella, että se olisi huono polville, niin polvinivel on itse asiassa suojatuimmassa asennossaan sen liikeradan ääripisteessä, eli silloin kun jalka on täysin suorana ja silloin kun jalka on täysin koukistettuna. On siis siinä mielessä on turvallisempaa vetää syväkyykky kuin esimerkiksi yrittää pysäyttää se liike ja vaihtaa suuntaa jossain siinä puolivälissä, koska silloin se kaikki suunnanvaihtoon vaadittava rasitus se kohdistuu suoraan sinne polveen. Ja kyykky on sellainen liike, että siinä
pystyy kyllä tekemään pidempääkin sarjaa, mutta se soveltuu näistä esitellyistä liikkeistä ehkä paremmin nimenomaan raskaampiin, lyhyempiin sarjoihin. Ja sitten jos kovastakin yrityksestä huolimatta takakyykky ei jostain syystä vaan luonnistu, ei tunnu oikein sopivan itselleen omille välityksilleen, kuten muun muassa pitkillä treenaajilla yleensä saattaa tapahtua, niin sitten melkeinpä luonnollisia ja paras vaihtoehto sen jälkeen on kokeilla etukyykkyä. Ja esimerkiksi mulla on tällainen tilanne, että mä olin ihan, sanotaanko 3 vuotta mä yritin saada takakyykkyä toimimaan niin kuin ihan, käytin siihen monta tuntia viikossa, jos lasketaan kaikki spesifiset venyttelyt sun muut mukaan, mutta ei toiminut. Ja vasta sen jälkeen mä tajusin sitten, että no ei tää tuu kyllä jatkossakaan toimimaan, joten vaihdoin etukyykkyyn ja sitä mä oon nyt tehnyt sitten viimeiset x vuotta, en edes muista kuinka monta vuotta, ja toimii huomattavasti paremmin. Etukyykyssä on sellainen tosin niin kuin kompastuskivi, että se on teknisesti vaativampi kuin takakyykky. Ja se vaatii alussa sanotaan kuukauden pari ehkä keskimäärin sellaista ihan tekniikan harjoittelua, että siihen pääsee sisään siihen liikkeeseen. Se tuntuu ensimmäisellä kerralla, kun sitä tekee, aivan mahdottomalta pitää tankoa siinä kurkun kohdalla ja yrittää esimerkiksi hengittää samaan aikaan. Mutta se on sellainen liike, että sen jälkeen, kun sen alkukankeuden yli on päässyt ja on harjoitellut sitä, saanut pikkuhiljaa tuntumaan siihen liikkeeseen, niin monilla se saattaa sen jälkeen ollakin, että ne huomaa, että tämähän on ihan ylivoimaisesti paras jalkaliike. Esimerkiksi mulla on käynyt näin. Ja jos lähdetään sitä etukyykyn tekniikkaa ihan sellaisenaan katsomaan, niin kaikki jalka-asennot, selän suorana pitäminen on pitkälti sama juttu kuin takakyykyssä. Eli kannattaa aloittaa sellaisesta hartioiden levyisestä jalka-asennosta, missä sitten tosiaan varpaat osoittaa pikkasen ulospäin, ei kauhean paljon, mutta sellainen luonnollinen kulma niissä. Selkä koko ajan pidettävänä suorana liikkeen ajan. Ja mielellään rintaa vähän ulos työnnetään, katse ylös, jotta se pysyy selkä suorana ja ryhti pystyssä. Tämä tangon sijoitus onkin sitten sellainen ehkä tärkeimpiä juttuja tässä. Eli se tanko pitäisi laittaa tuohon olkapäiden ja oikeastaan niin kuin solisluiden väliin tai melkeinpä solisluiden päälle. Siihen olkapään ja kaulan väliin muodostuu sellainen syvennys, kun nostaa kädet siihen eteen. Ja se on se kohta, mihin se tanko pitäisi laittaa. Ei olkapäiden päälle, vaan olkapäiden ja kaulan väliin. Ja tosiaan, kun ensimmäisiä kertoja tätä tekee, niin siinä tuntuu, että siinä ei saa henkeä. Mutta siihen sen oppii kyllä hyvin nopeasti. Ja sitten, jotta se tanko pysyisi siinä sen liikkeen aikana, kun kyykätään ylös ja alas, niin koko ajan pitäisi oikeastaan pyrkiä pitämään kyynärpäät vähintään yhtä korkealla kuin se tanko on. Ja silloin se melkein automaattisesti pysyykin siinä. Jos tämä ei onnistu, niin sitten etukyykky on siinä mielessä hyvin anteeksiantamaton liike, että heti kun ei enää tankoa pystytä oikeaoppisesti pitämään siinä paikallaan, niin se vaan putoaa pois. Ja tästä syystä etukyykky toisaalta onkin hyvä, koska se pakottaa sut tekemään sen oikealla tekniikalla. Joko sä teet sen oikealla tekniikalla, tanko pysyy olkapäällä, selkä on pystyssä, tai sitten sä et tee sitä ollenkaan, koska muuten se tanko putoaa pois sieltä. Ja siitä kun lähdetään kyykkäämään, niin aivan sama juttu kuin takakyykyssä ja muissakin jalkaliikkeissä. Polvien tulisi kulkea samalla linjalla kuin varpaiden suunta on. Eli ei mitään ei mitään polvien sisäänpäin tai ulospäin kääntämistä, vaan samalla linjalla ne koko ajan kuin varpaat, ja silloin vältetään sitä sivuttaissuuntaista rasitusta polvissa. Ja tässäkin kannattaa mennä oikeastaan niin syvälle kuin pääsee. Se on etukyykyssä useimmat sen jälkeen, kun on oppinut sen tekniikan, niin pääsee itse asiassa huomattavan paljon helpommin syvälle kuin takakyykyssä. Se pystysuora asento, selän pystysuora asento siinä helpottaa sitä täyssyvän kyykyn tekemistä. Ja etukyykky varsinkin on sellainen liike, että siinä ei kannata edes yrittää tehdä pitkää sarjaa. Siinä käy niin, että loppuu joko happi tai
tai olkapäät väsyy ja tanko putoaa jo kauan ennen kuin jalat on väsynyt. Eli tämä on sellainen liike, missä kannattaa ehkä pysytellä ihan hyvinkin pienissä toistomäärissä ja korkeintaan ihan jossain 18 mun mielestä. Ehkä joku voi tehdä kymppejä, mutta esimerkiksi siitä mä en ikinä tee yli kutosta etukyykyssä. Mutta aina tietysti rauhallinen ja kontrolloitu tekniikka, ei nykimistä. Tässä käsiteltiin parhaita perusliikkeitä jaloille, tarkemmin ottaen etureisille tehtävät vapaapainoliikkeet. Etukyykky ja takakyykky, jotka tästä kategoriasta ehkä edustaa sitä kaikkein tuloksekkainta ja parasta päätä. Seuraavassa osassa mennäänkin sitten etureisille tehtäviin koneliikkeisiin.